Mä oon Henna Kivimäki ja toimin suunnittelijana Kelan eteläisessä vakuutuspiirissä. Mä oon työskennellyt Kelassa kohta 9 vuotta. Tällä hetkellä mun työtehtäviin kuuluu muun muassa erilaisia hallinnollisia suunnittelutehtäviä ja sen lisäksi toimin meidän yksikön toisena HR-asiantuntijana. No mun työssä mua kyllä kiinnostaa mun vaihtelevat työtehtävät ja niiden tarjoamat kehittämis- ja kehittymismahdollisuudet. Mun monet työtehtävät liittyy siihen, että mä tuen niinku muita onnistumaan niiden työtehtävissä, niin mä pääsin kyllä näkemään ihan myös sen mun tekemän työn merkityksen niin kuin käytännössä. Kyllä mä osaltani koen myös, että mä pääsen mun tehtävissä vaikuttamaan siihen Kelan perustehtävän onnistumiseen, eli siihen sosiaaliturvan toimeenpanoon. Kelassa työskentely tarjoaa kyllä näköalapaikan yhteiskunnan ja sen tilan tarkasteluun, ja yhteiskunnan muuttuessa niin tietenkin myös Kelassa tehtävä työ elää ja kehittyy. No, voisin ehdottomasti suositella Kelaa työpaikkana. Kela on iso työnantaja ja tarjoaa monipuolisia tehtäviä eri alojen osaajille.